päivä sitten satoi ensimmäinen hento lumikerros. Joten totesin, että taitaa olla aika jo luopua pihakalusteista. Ja jos nyt rehellisiä ollaan, niin ihmettelee kyllä ylipäätään, miksi mulla on tämmösiä, koska ei mun luona koskaan kukaan silleen käy, että kesällä taisin ehkä kerran grillata mun äidin kanssa. Tää vanha aita on loistava varasto näille pihakalusteille, mutta tietysti pitää aina mennä varovasti sisään, ettei sieltä mitään ampiaspesiä tai lepakoita hyppää silmille. Viikonlopuksi on luvattu lunta, niin täytyy viimeiset pihakalusteet ja muut viedä sitten tuonne varaston suojaan. Itsestään just nytkin alkaa pikkuhiljaa leijailemaan lunta. Kaksi viimeistä talvea on ollut tosi lumisia, että sitä on ollut siis aivan älyttömästi sitä lunta. Niin pitää siivota pihaa, että saa sitten kunnolla aurattua tän ja muutenkin, ettei jää mitään sinne lumen alle, jos sitä taas tulee metritolkulla. Onko se nyt aivan saavuttamattomissa? Onko? Meren toisella puolella. No voi itku. Voi itku. Näin toimii laiska ihminen silloin, kun ei jaksa tehdä montaa keikkaa. Villikissa Niilo vietti ensimmäiset vuorokaudet joko jääkaapin takana tai sitten täällä puuhellan alla. Mutta pikkuhiljaa se sieltä alkoi rohkaistua sitten pöydälle. Siinä se Niilo kököttää ikkunalla. Tässä juon kaakaota ja hengailen vaan. Annan sen vaan totutella. Siihen, että se vaan tarkkailee arkea ja ympäristöä ja sitten, että se vähän niin kuin tottuu siihen, että mä oon tässä ja luen kirjaa ja juon kaakaota ja koirat menee ja tulee. Ja ei se ihan niin villi ole, mitä mä ajattelin, koska ei se tulisi näin pian tuohon pöydälle ja olisi noin nätisti tossa, että se ei, mulle se ei yhtään sähise. Että Kertulle se vähän sähisi, kun Kerttu kävi tässä aikaisemmin, että se ei varmaan ole silleen tottunut koiriin, mutta on rohkeampi, mitä ajattelin.
mutta hyvin vaisu ja hyvin semmoinen, näkee, että on tosi rankka kokemus se, että joutui yhtäkkiä uuteen paikkaan ja oli pitkä matka takana. Mutta uskon, että hän sopeutuu hyvin, koska on nyt jo noin älyttömän nätisti tossa. Oli mun onnekseni käyttänyt pottaa viime yönä, että vähän pelkäsin, että kun se on kumminkin jo noin iso, ja jos ei ole tottunut hiekkalaatikkoon, niin mä olin ihan varma, että täällä on pissaa ja kakkaa jossain nurkassa tai lattialla tai matolla tai jossain, mutta oli kyllä käyttänyt pottaa. Hämmästyttävän nopeasti päästiin tästä tilanteesta, missä Niilo piilotteli jääkaapin takana ja kävi melkein mun käteen kiinni, jos mä työnsin ruokakippoa sille. Tähän, että se tulee pöydälle, uteliaana tarkkailee koiria, kissoja. Sitten se, että se pikkuhiljaa alkoi käyttäytyä niin kuin ikäisensä kissa, että se alkoi leikkimään. Ja Tanelin kanssa ne vielä vähän mouruaa toisilleen, mutta kuitenkin pystyvät olemaan samassa huoneessa. Ja tässä on ihan ensimmäisiä kertoja, kun mä kosketan Niiloa. Siitä ensimmäinen silitys. Eikä tunnu haittaavan mitään. Että ei tosissaan ollut ihan niin villi, mitä alkutilanne antoi ymmärtää. Kun se ihan todella, siis se hyökkäsi mun siskon naamaan, että se oli niin villin oloinen. Mutta nyt ihan muutamassa päivässä päästiin tämmöiseen tilanteeseen, että se kehrää ja uskaltaa näyttää mulle vatsansa ja ihan mistä vaan saa silittää. Ja näin, että kyllä on, niin kuin, kyllä on hyvä mieli. Tästä tulee ihan loistava kissa tänne meidän metsäpirttiin. Kaikista tärkeintä tämmöisissä tilanteissa on aika ja kärsivällisyys. Ja toinen on se, että mennään eläimen ehdoilla. Eli antaa sen eläimen niin kuin itse lähestyä, itse antaa niitä merkkejä siitä, että hän on valmis tutustumaan tarkemmin, että väkisin ei tehdä mitään ja väkisin ei lähestytä. Että itsekin tein niin, että mä annoin sen vaan piilotella, mutta en myöskään silleen varonut, että ihan tavallista arkea vietettiin tässä. Tiesin kyllä, että ajan mittaan uteliaisuus varmasti voittaa ja sitä alkaa kiinnostaa ympäröivä elämä, koska kuitenkin tämmöiset pienet kissat on hirveä uteliaita. Thank you.